vittu, miksi katsoo? Tervetuloa tänne Ärinkyrikeittiöön. Ollaan täällä Paavonluona kylässä ja tänään meidän pitäisi tehdä pizzaa. Kokeillaan nyt, saadaanko me tästä aikaisessa mitään, mutta kohta nähdään mitä tehdään. No niin, nyt ruvetaan paistamaan jauhelihaa pizzalle ja... No setä tulee kanssa. Mulla on Sauna ei syttynyt. Joe Chef on täällä ja se näköjään... Vittu. Niin. Vähän pekonia laitetaan tuonne airfryeriin kanssa. Niin. Noin. Meillä on 3 tämmöstä jauhelihasäkkiä. Ja näitä me sitten tullaan paistamaan pannulla tuossa. Ja... Niin. Nyt paistetaan jauhelihaa tässä pizzalle ja kohta tehdään sille jotain hassua. Niin, nyt tänään paistellaan jauhelihaa. Mulla on Joe Chef. Kohta ruvetaan täyttämään sitä pizzaa. Meillä on täällä vähän ongelmia, kun hella ei toimi kunnolla ja se aina sammuu ja menee itsestään kiinni. No niin, nyt laitetaan tämmöstä takomaustetta ja tämmöstä soossia tuon. Mainostuote. No niin. Tämmöstä. Vielä laitetaan vähän tämmöstä soossia niin jauhelihalle. Keittokatto. Kastikekattila tuon levyllä. Teemme niinku suoraan niinku pizzapohjille semmosen soosikastikkeen. No niin, ruvetaan täyttämään pizzoja. Meillä on tämmösiä valmiita pakastelättyjä ja niitä ruvetaan täyttämään, niin katsotaanpa kohta. Tällä lailla. Tehdään pizzapohjalle, kato se soossi. Stop. Niin, nyt meillä on täällä 3 pizzapohjaa valmiina ja niihin ruvetaan sitten tekemään täytteitä. Lähdetään laittamaan ihan perusjuustoa tuonne. Tuolla on ihan vitun sekaamaa tuolla toisella puolella. Me tehdään pizzoja. Joo, tuolla toisella puolella ihan vitun sekaamaa. Miksi? Jaa. Sillä on Riku ja Iksu ja minä ja Peso ja kaikki. Ja nyt täällä on vitun sekaamaa, kun tulit tänne. Oota minä usein. Sitten me laitamme, mulla on tämmöstä bullet kauta, niin vähän tuonne ripotellaan pinnalle. Hyvä, mutta se ei kuulu minun lemppariin. Kun olet tälleen vieraassa mailla Ärinkyrikeittiössä, niin se ei ole se Ärinkyrikeittiö, vaan se on Vuovarin perikeittiö, niin ei aina voi olla vastuussa kaikesta. Ei voi syödä vippaa. Eikö niissä oo tarpeeksi vinkkua, hei? Aurajuustotahan tykkää kaikki ja sitähän me aina laitetaan pizzoihin vähän silloin tällöin. Paljon. Pari pizzalaita ananasta. Ihan vaan sen takia, että joku voi sanoa, että ananas ei kuulu pizzaan. Aiemmin oli toiveena, että yhteen pizzaan ei laita ananasta, niin laitetaan kuitenkin sanalla siihenkin. No niin. Nyt meillä on niinku 3 peltiä menossa pizzaa. Minä näen tämmösen aika hyvän näköisiä on tulossa, niin katsotaan sitten mikä on lopputulos. No niin, ensimmäinen pizza uunissa ja nyt odotellaan sitten lopputulosta ja katsotaanpa sitten kohta mikä on fiilis. No niin, nyt tässä ootellessa kun pizzat on uunissa, nyt otetaan vähän hörppyä ja perkele Pohjanmaan kanssa. Se vielä keikkaa kumminkin. Kohta nähdään, että minkälaiset pizzat myös saadaan uunista pois, niin... No ei kun se sammuu, saatanan paskaa. Nyt ollaan välitauolla ja otetaan rennosti ja chillisti. No niin, nyt maistetaan sitten, että millekä tämä helvetin hyvän mukainen pizza maistuu, niin... Ei se hyvää. Suosittelen kyllä kaikille
On aika hyvä. Mikä on parasta, niin nämä pekonit on tämmösiä krispejä, niin voi syödä erikseen. Aika valkoista on sittiä. Tämä oli se Tanna Ärinkörinkeri keittiössä, Paavo Nuinen Perinperin väittiössä. Niin nähdäänpä sitten taas seuraavalla kerralla.